Tervetuloa Finger Motorsille. Tämähän ei ole ensimmäinen kerta, kun me tullaan penkittämään tänne tätä meidän autoa. Eli meillä kävi semmonen juttu, että meillä muistikortista poistettiin videot. Eli ei ne siltä kajonnut eikä mihinkään, vaan vahingossa on poistettu sieltä. Ja ei ollut koneella tiedostettu, niin meillä jäi ensimmäinen penkityskerta kokonaan kuvaamatta. Mutta ekalla kerralla meillä oli ongelmia tosiaan niiden ahtopaineiden kanssa. Ahtopaine tuli liikaa, 1,6 baaria. Ja meillä oli 820 newtonia navalla, eli sehän on koneella yli 900 newtonia, niin 3600 ringissä. Eli herää aivan älyttömän aikaisten tuo moottori. Sitten me ei haluttu viedä sinne ylös, koska me tiedettiin, että meidän on pakko saada ahtopainetta alaspäin, koska me halutaan sinne tietyssä tilanteessa, että meillä on vähemmän sillä tehua. Tehtiin pakosarja uusiksi ja senhän Pyry meille sitten teki. Elikkäs, nyt ollaan tosiaan täällä ja auto on otettu rullille. Ei sanota rullille, koska se on napapenkissä tällä hetkellä. Toivotaan, että tänään kaikki pelaa ja se tuo pakopaine ja siis ahtopaine tulee saajaa menehen sillä hukkaportilla nyt tarpeeksi alas. Ainakin virtaus on semmonen siinä tällä hetkellä pakosarjassa, että pitäisi mennä kyllä sinne portille melkein liiankin helposti. Niin katsotaan nyt, että mihin se lähtee menee. Vielä ei ole kertaakaan vejetty, että auto ensimmäistä kertaa käy sisällä tyhjä käynnillä, että saadaan se lämpimäksi ja siellä kerrotaan katsoa, että toimiiko ahtopaineen ohjaus. Koodilla Motorsport 20 pinnan alennusta Car Vertical hauista. Täällä Mercedes-Benz V-Class eli Vito. Täällä on tapahtunut vahinko 2021, keula on kolaroitu. Ensimmäisenä, jos mä itselle ostasin tää, niin mä haluan katsoa, onko tää neliveto vai takaveto. Mä oon saanut vähän ehkä tarpeeksi tuosta takavetosta. Ei sitä kesällä kyllä muista, että siinä on ongelmia. Mutta täällä olisi tosiaan tämmönen Vito, joka on korjattu. Ja on se niinkö sillä, että vaikka sä ostat hyötyajoneuvon, niin kyllä se on hyvä tarkistaa siinäkin, että minkälainen historia sieltä taustalta löytyy. Eli täälläkin on kolaroitu tämä auto kuitenkin jonkun verran pahastuva keulasta, niin miten siellä on kolaroitu esimerkiksi sitä, tai miten sitä on korjattu, niin sitten, että lähteekö se ruostuun, koska Mersuthan on kuuluisia ruostumisesta, niin tietää sitä, että onkohan siellä niin oikeasti maalattu ja tehty pohjoja kunnolla silloin, kun sitä on korjattu. Mutta tosiaan, niin aina kun olet ostamassa autoa, niin käyttäkää koodia Motorsport, se jeesaa meitä ja se jeesaa teitä, kun te saatte 20 pinnan alennusta. Se myös se koodi tai linkki niin löytyy meidän videon lisätiedoista, mikä aktivoi sen 20 pinnan koodi. Jaha. Meillä on ongelma. Situaationi. Meidän ahtopaine on holtiton. Se on holtiton. Me ei saada ohjattua sitä sillä lailla, niin kuin me halutaan. Se tekee näin. Se hyppii ees taas. Se on liian nopeasti toimii nyt meidän porttisysteemi tuossa. Me joudutaan nyt
suunnittele he eri tyyli. Kato, tästä me saadaan hukkaportin lähtöä yhteen. Tässä on se T-haara. Siinä pitäisi olla nyt se tänne. Mutta ei. Saapa nähdä. Nyt on erilaiset venttiilit meille. Jos meillä oli tuo venttiili vikainen, niin jos sitten lähtee toimimaan. Nyt on semmonen niin sanotusti väliaikas asennus tuolla niin kuin näkyy, niin letkuja menee sinne tänne tuon. Ei jännitä yhtään. Ei. Olisi vaan kiva, että toimisi. Aamulla tuli kuule semmonen viesti mulle tuossa, että pisti oikein niinku hymy huulille. Eli Arto laittoi viestiä, että auto olisi valmis, että saisi tulla hakemaan. Aika monta päivää on vietetty täällä ja sanotaanko, että ei se nyt ihan sillä niin mennyt, että rullille ajetaan ja lähdetään samana iltana kärryn kanssa pois vaan. Siinä on muutama muuttuja meillä ollut ja muutama tapahtuma on ollut, mutta nyt täytyy sanoa, että ollaan tyytyväisiä ja oikeastaan kerrotaan nyt, kun auto on tässä valmiina tällä hetkellä, että mitä on tapahtunut ja Arto voi oikeastaan kertoa, että mitä kaikkea siinä oli. Eli mähän tultiin jo, milloin me tultiin tänne ensimmäisen kerran? Viikko pari sitten. Pari viikkoa sitten varmaan oli jo ensimmäinen. Mistähän me aletaan? Mä en muista enää mitä me on. No mä tulin valmiin auton kanssa tänne, joka ei sitten ollutkaan ehkä aivan täysin valmis. Elikkä siinähän oli semmoinen tilanne, että pistettiin rullille ja ruvettiin katsoa sitä, niin tähän katsoi, että ensin kaikki niin kuntoon, eli kaikki niin toimi, eli sehän oli se, mitä mä täällä istuskelin tuolla noin, niin ensimmäinen puolipäivää, niin ei siinä oikeastaan kyllä kaasua hirveän monesti kyllä painettu. Et siinä taidettiin käydä enemmän läpi sitä juttuja, mikä on tää korkeapainesuuttimet ynnä muut, eli kun tämähän ei ole semmoinen perusmoottori, että sinne vaan laitetaan, vaan tässä on nimenomaan niin monta juttua, mikä pitää ottaa huomioon. Eli vaikka talvella käytiin ne kaikki läpi, että miten nuo korkeapainepumput pumppaa ja mitä siellä on. Niitä asetuksiahan te joudutte kauan aikaa sitä tutkia, ja kuitenkin se on ensimmäinen, ja sekin pitää ottaa nyt huomioon, että varmaan tulevaisuudessa se on vähän nopeampaa tämmöiseen moottoriin, mutta että tämä oli nyt ensimmäinen, missä on tämmöinen S58 ja sitten suorasuihkusuuttimilla. Joo, tosiaan ensimmäinen S58 ja sillä on aika monta toimintoa, mitä ei ole ihan joka moottorissa ja sitten kun se on se BMWn tekemä tuo, niin meidän täytyy siihen toiminnot aina luua. Ei ollut valmista pohjaa, että ota tämä ja kaikki toimii, vaan sinne ja kaikki teki. Toimii. Ja hyvä asiahan siinä on se, että kun me pystytään itse tekemään Motekille, Motekin purkkeihin ohjelmia ja firmiksiä. Joo. Niin on voitu kirjoittaa ne ohjelmat, mutta se työ siihen taustalla, niin se on aika iso. Ei tule ihan sormia napsauttamalla, että se on tässä. Vaan ensin täytyy tutkia, miten se alun perin toimii, ja sitten sen jälkeen täytyy kirjoittaa sille samalla ne ohjauskoodit, että voidaan tehdä samat asiat. Ja ihan yksinkertaisia asiamerkkejä, esimerkiksi öljyn paine tässä, kun tässä on säädettävä öljynpaine esimerkiksi. Niin. Ja sitten kun me alettiin käynnistää, tosiaan kun sanoit, että ei puoleen päivään paljon kaasua painettu, niin sehän on tyhjäkäynnillä. Testattiin kaikki öljynpaineiden termosähköiset vesitermostaatit ja kaikki tämmöiset, niin saatiin toimia. Ja silleen se, jos miettii sitä, että minkälainen homma sekin on tämä korkeapainesuihkutus tuossa DI-järjestelmä. Jouduthan sinäkin tekemään siihen aika paljon hommaa, kun pyydettiin nokkadataa. Niin joutui heittokellojen kanssa, siitä on videollakin, kun siellä on vähän koitettu mitata. Ja ilmeisesti se oli onnistunut mittaus. Se oli hyvä mittaus, se oli todella hyvä mittaus. Eli nokka-akseleissa tuossa, siellähän näkyy pari pumppua siellä, niin tuolla on korkeapaine pumput ja sillä on mäntäpumput ja käyttövoimahan ne ottaa tuolta nokka-akselilta, eli siellä on nokka-akselit ja meidän täytyy ihan mennä semmoisia asioita, että se nokka-akselin kulma täytyy osata kertoa ohjalaitteelle. Että me tiedetään paljonko se pystyy tuottamaan se pumppu milläkin hetkellä polttoainetta. Ja nehän toimii ristissä, eikö se ollut niin? Juu. Elikkä siellä on menee vähän eri tahdissa. Eli siinä on hirvittävä määrä ollut semmoista pohjatyötä ja niin kuin sanoit, nyt me osataan tehdä ne asiat paljon paremmin. Ikinä näissä hommissa ei ole valmiiksi, eikä nämä tule koskaan valmiiksi, mutta tyytyväisyys tappaa kehityksen, miten se nyt menee. Niin, sillähän se on. Niin, täytyy koko ajan
pyrkiä niin tekemään asiat paremmin ja muuta. Ja tässäkin tuli sitten tuon pakosarjahomma ja muiden kanssa vielä sitten meillä lisää Niin, jos mennään, ja mennään vähän eteenpäin vielä tässä meidän penkitysjutussa, niin sittenhän se tosiaan sen puolen päivän jälkeen päästiin menemään sinne kierroksille ja kaikki vaikutti tosi hyvältä ja kaikki toimi hienosti sinänsä, tai no ei ne nyt itsestään tullut, että koko ajan sillä muutettiin niitä pumppujen arvoja ja näitä, että se saatiin kohdalleen. Mutta sitten tuli semmoinen, että kun ruvettiin herättelemään turpua, niin meillä olikin yhtäkkiä aika paljon voimaa ja niin vaikka pyyntiä oli vähemmän, eli siellä olisi pitänyt hukkaportti olla selällään, niin jostain syystä meillä siltikin ahtopaine nousi koko ajan ja se meni niin korkeaksi se ahtopaine, että se oli aivan hallitsematonta. Ja mehän testattiin monenlaisia juttuja siinä ja mehän ei saatu sitä sitten kuriin ollenkaan ja se levisi sillä lailla, että meillä oli 6 yhteisö pakosarja, tosi hyvä, tosi virtaava pakosarja, toimi niin älyttömän hienosti ja heräsi kyllä ja syttyi alhaalta ja ei ollut siinä mitään, mutta jotenkin siinä meni pulssit sillä lailla, eli pakosarja kun tehdään, niin sehän tietenkin pulssittuu, kun sulla tulee sylinteristä sitä pakokaasua, niin sillä sattui jotenkin sillainen pulssit, että se ei päässyt sinne hukkaportille, eli sinne tuli paine ja se miten se olisi ohivirtaus meni sitten portin ohi niin lujaa, kun se ei mennyt suoraan ampunut porttiin päin, niin se ei sen takia sitten lähtenyt laskemaan meidän ahtopainetta. Me kokeiltiin korjata sitä ensin sillä, että me laitettiin isompi hukkaportti, ei ollut vaikutusta niin paljon mitä haluttiin. Saatiin jonkun verran sillä vaikutusta, mutta siltihän meillä oli minimipaino 1,6 baaria. Joo, ja sitten kun me mentiin 6 tonne ja sinne, niin ihan pintakaasulla meni 2 baaria rikki ja tämä alkoi työntelee semmoisia lukemia tauluun, että meidän piti muistaa, että se oli vakio kiertokanki tässä vehkeessä, että sulta tuli rajat, että minkä yli ei saa mennä. Niin. Sitten sekin opittiin siinä paljon ja se oli justiin pakosarja oli semmoinen, kun me haluttiin se, mutta sitten Takkusen Pyry teki meille uuden pakosarjan tähän, eli taas aivan ykkösluokan työtä ja nyt se tuli justiin sillä niin kysyttiin se taas kerran ja tuohon laitettiin uusi pakosarja paikalle, tultiin tänne ja siinä oli ensimmäinen veto ja sehän oli sitten niin rupesi näyttää, että kaikki on ok, eli ajettiin jousipaineella ja ahtopainetta oli kilon verran. Tässä tulee muuten liian pitkä selitys, mutta kerrotaan sen verran, että mulla oli jäänyt tuo hukkaportin kansi vähän löysälle, niin siinä oli ensin vähän enemmän, eli se vuosi kalavan molemmin puoliin. Semmoinen pikku maustehan me keksittiin siihen väliin sitten, että haluttiin tehdä asiat kunnolla ja tosiaan tutkiakin niitä asioita. Me käytettiin tässä moottorin säätövaiheessa niin sylinterin painemittausta, mutta meillä oli vielä semmoinen lisä, että tuonne laitettiin pakosarjan kollektoriin tuonne paikka ja mitattiin pulssi sieltä myös, että miten nuo pulssit nyt tuolla primääriputkista eteenpäin niin mennään ja kuinka ne tuonne kollektorit tulla. Mutta asiasta 9. Mä voisin näyttää, että minkä näköistä niin näyttää vähän, että nyt vaan puhutaan. Mennään katsomaan. Meillä on kyllä tuolla toinen projekti jo alussa, mutta siellä on oman koneen mukaan tuosta. Katsotaan vähän mitä me on tehty ja Valtteri voisi tulla näyttää mitä meidän pakopulssille tehtiin Pemarissa. Niin, täällä on meillä tosiaan seuraava projekti menossa, mutta eiköhän me tähän näyttöön näitä saa. Ja Villekin oikeastaan voisi hypätä messiin tähän. Niin siellä on meidän pakopulssi, mitkä jos näytäpä sieltä, käännä kameraa vähän näyttöä, niin nähdään mitä siellä on. Ja Valtteri, pistä se PV-kuvaaja vielä sillä, että me nähdään vähän sitä ensin vaikka koko kuvaa ja sitten. Miltä kohtaa se on nyt? Se on nyt, siellä on jenkaa noin, no tämä on just ennen vetoa. Joo, tämä on kuitenkin aika pienellä paineella ajettu sylinteripaine. Laittaa päälle ja katsoo itse tehovetoa tuosta. Eli tuolla on nyt tuolla on tämmönen PV-kuvaaja, eli siinä on kuvattu yksi moottorin työkierto, eli puristustahti ja sitten sytytetään ja palaaminen tapahtuu ja siellä on poistotahti ja muuta tuolla. Ja tässä on 2 moottorin kierrosta, 720 astetta, niin tuolta pakosarjasta pulssi. Ja se mitä me haluttiin nyt nähdä siellä, että ei nyt menty mihinkään ihan ydinfysiikkaan tässä asiassa, mutta se, että nämä pulssit tulee sinne kollektorille eri aikaa, että semmoinen päällekkäiset pulssit on tahtoo olla vähän huonoja siellä. Ja nyt me pystytään laskemaan sieltä kaikki 6 pulssia ja ei tule päällekkäin. Ja hyvin pitkälti on 120 asteen välein tuossa. Joo, ja sitten jos me katsottiin se tuolta, niin se meni läpi kierrosalueen meni sillain, niin tavallaan se ei missään vaiheessa. Eli nyt on tämmöinen data, niin siinä ei tarvitse miettiä sitä, että onko se hukkaportti, siis pakosarja toimiva, vaan sen tästä nimenomaan näkee sen, että ne pulssit tulee samassa suhteessa ja ne kaikki toimii oikein, että ne ei tule yhtä aikaa siellä. Eli siinä ei tarvitse ollenkaan miettiä sitä. Ja täällä mikä oli tämä vasemmanpuoleinen, niin siellä nimenomaan näkyy, eli se on silloin kun sylinteri nousee ja lähtee paine nousee, niin tämä on sylinteripaine. Joo, sitten. Kyllä. Joo, eli se menee sillä lailla, että kun
paine lähtee nousemaan vai missähän se räjähdys tapahtuu? Sitä mä en osaa edes Se on, Tässä on puristustahti, tuolla lähtee sytytys. ennen yläkulmakohtaa lähtee. Ennen yläkulmakohtaa tapahtuu. Palaaminen lähtee siitä käyntiin ja siellä on sylinterin maksimi vähän yli yläkulmakohdan jälkeen niin kuin pitää ja se on noin 20 astetta tässä. Kyllä. Pystytään katsoa vielä jälkeenpäin. No voidaan katsoa, heitetään sinne tuonne toiselle. Missä se on se pakopaineanturi? Näytäpä se. Eli sinne on paineanturi laitettu tuonne sisälle ja siinä on vesijäähytys tuossa anturissa, niin pystytään laittaa se tuonne kollektorille suoraan. Kyllä. Ja se mikä tämä erottaa, niin on nimenomaan se, että se ei vaan mittaa painetta, vaan tämä laitteisto kertoo meille nimenomaan sen sylinterin kohan. Eli mehän ei välttämättä tehtäisi muuten sillä tietolla oikeastaan mitään, kun me ei tiedä missä kohtaa, missä asteessa mitäkin tapahtuu. Niin sitten kun on tämä järjestelmä teillä, niin te pystytään nimenomaan katsoa sen, että ne tulee kaikki justi oikeaan aikaan. No kyllä, tuossa on sitten, tuohon näytille otin niitä vähän esille ja se painepaikka, mistä se jo mainitsit tuossa, niin sehän vaatii sitten sen painetulupan. Tai sitten paineen, Ville on just tuonne laittanut tuohon meidän seuraavan projektiin niin sylinterikanteen painetuluppaa paikalleen sinne, mutta Kiinteä anturi. Joo, tai se Kiinteä anturi. Anteeseen anturi, sitä ei laiteta tulupalla ollenkaan. Joo. Tässä on sitten tuommoinen, mitä me tuossa käytettiin, eli sytytystulppa, missä elektrodi on sivussa ja sinne rinnalle on laitettu paineanturi ja 2 miljoonaa mittausta sekunnissa se mittailee sieltä. Ja sitten siellä on oma vahvistajaprosessori tuolla, joka laskee meille tulosta ja tulosta me pystytään sitten lähettämään käniväylän kautta näihin tiedonkeruulaitteisiin ja itse asiassa moottoriohjaimelle myös. Ja sitten me pystytään näkemään siellä. Eli nythän se tärkeä asia, mikä meille on ollut katsoa tämmöinen uusi moottori ja sitä on kehuttu paljon, kuinka paljon sitä saa voimaa ja muuta, mutta meillä ei ole sitä kokemusta vielä ollut, että millä säävöillä semmoinen homma toteutetaan ja muuta, niin tuosta jos me lähdetään katsomaan niin sylinteripainetta, tässä on joku tehoveto, en muista mikä siellä oli, oliko minulla teholukemia siellä näkyvillä, on siellä näkyvillä 780 ollut navalta vääntö ja 717 napaa tehoa siellä, semmoinen veto siellä, niin tuo ylimääräinen rivi esimerkiksi tuossa, niin se on sylinteripaine suoraan tuolta sylinteristä. Mäkin vasta hoksasin tuon sylinteripaineen silloin myöhemmin, että sehän on tosiaan, kun se räjäys tapahtuu, niin se on se voima, mikä painaa mäntää alaspäin, eli se teho tulee suoraan tuosta sylinteripaineesta. Niin, sitten sieltä tulee tämmöinen keskipaine. Tuossa se näkyy tuo keskipaine, että paljonko sillä on niin työkierrolla keskipaine. Ja se mitä me haetaan niin ehkä enemmän tuossa säädön kannalta vielä sitten, kun nyt ajettiin etanolipensalla, niin etanolihan ei tunnetusti nakuuta sillä lailla herkästi. Ja sen palaaminen on erilaista kuin bensa, niin se aiheuttaa välillä säätöhommissa vähän harmaita hiuksia ja voi aiheuttaa jopa särkyneitä moottoreitakin sillä ja muuta. Ja pyritään välttämään se, ei voi koskaan sanoa, että olisi absoluuttisesti oikein tehty, mutta sanotaanko, että on yritetty parhaamme nyt tässä ja niin me aiotaan yrittää jatkossakin tässä vielä. Niin tuosta me nähdään se huippupaineen paikka, mistä Valtteri äsken mainitti. Eli kun me sytytetään se seos, se lähtee palaamaan siellä sylinterissä, niin sitten se maksimipaine tulee jollakin kohtaa sitä työkiertoa. Ja nyt me on pistetty tuohon paljon meillä Ville oli tuo viiva? 20 astetta. 20 astetta tuo vihreä viiva siinä, kun tuo moottori antoi niin hyvin sieltä alhaalta, me tarkoituksella veettiin sitä myöhäisemmälle sieltä alhaalta, että saatiin se vääntö pysymään aisoissa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että jos meillä on 0 astetta, niin meillä on sillä kiertokanki on pystyssä ja kampiakseli näin. Jos me sinne pistetään hirveä paine sinne ylös, niin laakerikuormat on aivan valtavia, käy veivin päälle ja kiertokankin päälle ja kaikkea muuta. Ja nyt kun se moottori pyörii eteenpäin, niin meillähän tulee niin se kampi kulmas. Ja mitä enemmän mennään, niin sen helpommallahan se alkaa se kiertokankikin pääsemään, koska se saa painettua sen pyörähtään veivin siltä. Ja haluttiin tietää, että me ollaan niin turvallisella puolella siellä. Ja ei edes niin ole vedetty nyt sitä sillä tappia, vaan aika kauas sieltä vielä, mitä me tavoitellaan. Ja ensin vaihdetaan kiertokanget ja ehkä ahtimia ja kaikkea muuta ennen kuin mennään eteenpäin. Mutta meillä on kumminkin nyt tieto siitä, että missä me ollaan menossa ja mitkä meillä on mahdollisuus niin tehdä asiaa eteenpäin. Ja tuohon oli nimenomaan, että kun meillä näkyy tämä vihreä käppyrä tuossa, niin siitä pystyy sen, että mikä se on se optimipaikka. Eli siinähän on meidän se, että mikä on paras. Ja ilman näitä mittalaitteita sähän et voi sitä tietää suoraan. Eli sulla ei voi olla sitä varmuutta, että missä kohtaa onko se 16 asteessa vai 30 asteessa se palopaineen paikka siellä, koska sulla ei ole mitään datatietoa ilman näitä laitteistoja.
Niin sen takiahan niin tämä on tosi hyvä ja me pystytään niin tietämään nyt se varmuus siihen, että me ollaan oikeasti turvallisilla vesillä siinä moottorissa. Joo. Niin se on niin huippujuttu ja sitten miten se hyppää tuolla muuhalla, niin sillä on otettu nimenomaan niin tehua pois. Eli nythän ei haettu tästä moottorista, ei otettu kaikkia todellakaan. Eli sieltä olisi tullut paljon enemmän vääntyä ja vielä alemmaksikin, mutta siinä haluttiin pitää mielessä ne. Mulla oli ne veivit on vielä vaihtamatta sinne, ettei siellä ole kanankoivet solmusako sinne ruvetaan lykäähän liikaa voimaa. Mutta nyt meillä on kuitenkin dataa sitten siitä ja me tiedetään, että me ollaan turvallisilla vesillä, että kaikki pitäisi toimia, jos ei tule mitään erikoisia rikkoutumisia muista syistä. Niin ollaan turvallisilla vesillä siinä. Ja tuolta me saadaan niin sen laskennan kautta esimerkiksi tämmöinen gnogratio, eli se näyttää paineena suoraan, että minkälaista NS-nakutuspiikkiä sieltä tulee ja muuta, niin tämä on ihan muutaman parin värähtelyä, jota aina tulee sieltä, että nähdään se niin oikeasti. Ja näitä tietoja me käytetään sen nakutuskontrollinkin säätämiseen siinä vehkeessä. Mutta tuolta taas sitten näkyy, siellä on vastapaine ja ahtopaine ja nähdään, että lähtee jo leikkaamaan vastapaine yläpuolelle ja alhaalta tyrkkää vähän liikaa, niin pistetään sinne toivomuslistalle pikkusen isompaa ahita vielä sitten. Elikkä yläpäässä on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että ei kannata puristaa enempää tehua sieltä, niin hevosvoimia, koska se rupeaa menee sen verran tukkoon kuitenkin. Eli sillä lähtee pakopaine kasvaa nyt ahtopaineen yli siellä. Niin se ei ole hyvä ja me halutaan, että se hengittää tosi vapaasti. Eli jos tarvitaan enemmän tehoa, niin sitten me joudutaan vaihtamaan siihen isompi turbo. Isompi turbo ei tule olemaan ongelma, kun tuo herää tuolla ahtimella niin allalta. Se varmasti herää isommallakin ahtimella niin hyvästi, että siinä ei ole mitään ongelmaa. 3,5 tonnissa voit pyytää ihan niin paljon ahtoa, kun sinne vaan haluaa laittaa. Niin oikeastaan se melkein jäi alhaalla, niin melkein jousipaineeseen melkein tuo. No se on melkein jousipaineessa, että niin se pukkaa jo sen väännön, mikä haluttiin. Pitäisikö Mutta mennä numeroihin? Ei vielä. Siksi me hierottiin sitä autoa, että me saatiin kaikki niin kuntoon. Ville tuossa joutui istumaan muutaman päivän puikkoon, hiki valuu ja käänteli ja väänteli ja pari kertaa on enteriäkin painanut. Mutta niin kuin sanottiin, niin me haluttiin saada kaikki niin menemään pyyntiarvojen mukaisesti, että nyt meillä on helpompi mennä sen radalle sitten. Hieroon se auto mieleiseksi ja jatkaa tuon kehitystä. Ei olla vielä valmiina. Niin numerot niinkin. Niin. Sieltä löytyy. Siellä ne on. Jos olet näin pitkälle videossa päässyt, niin nyt pääsee näkemään. Elikkä tehuahan meillä on nyt 763 hevosvoimaa. Ja tämä on nimenomaan napatehua. Ja sanotaanko vertauksena sen verran, että viime vuonna meillä oli M50 viimeisellä kerralla 630 hevosvoimaa navoilla. Ja vääntyä en muista täysin varmaksi, mutta muistelisin, että se oli jossain 700 huiteilla. Niin nyt meillä on kuitenkin auto aika paljon keviämpi. Ei olla muuten vieläkään kerrottu teille lopullista painoa, mutta ehkä se tulee jossain vaiheessa. Otin mikin tähän näin, mä haastattelen itseäni. Semmonen tuli teho, eli meillä on tehua kuitenkin se 130 heppaa enemmän navalla ja vääntyä on nyt 866 newtonia, eli sillä kyllä pyörähtää. Pitäisi 285 pyörähtää aivan niin kuin kyselemättä. Erittäin tyytyväisiä olla. Ja se mikä tekee hienon tuosta mun mielestä, niin me ollaan nimenomaan niin tuossa kartassa kun kahtoo, niin se ensin nousee, sitä on vähän haluttu sitä herävyyttä, että se menee myöhäisemmälle, koska se olisi halunnut herätä tuohon 3,5 tonniin jo, niin sitä ollaan siirretty vähän kauemmas ja sitten menee jonkun aikaa vähän matalempana väännellä ja tuolla myöhemmin vasta nousee. Eli se, että siihen ei tule semmoista palloa tuohon heti alakuun, niin kertoo justiin siitä, että me pystytään itse kontrolloimaan, miten me se vääntö halutaan ja me saadaan sitä vääntöä nostettua tuonne isommalle alueelle ja tehohan nousee alhaalta ylös asti niin kuin se on haluttu. Sillähän jos katsoo tuolta, niin 3800 kierroksilla alkaa olla 7,5 newtonia pyörällä ja ei taida mennä alle enää sen jälkeen. Ei se sen jälkeen alle mene, että kyllä siellä on hyvin voimaa, eli nyt voidaan sanoa, että ollaan erittäin tyytyväisiä, että mihin lukemiin päästiin. Tämä oli just se, mitä haluttiin. Itse asiassa silloin, kun Arto kysyi, niin mä sanoin siitä, että 8,5 newtonia vääntyä ja joku 7,5 hevosvoimaa. Pikkusen piti napsuottaa enemmän, mutta se on silloin ainakin onnistunut ja saatiin sen verran. Eli
saatiin mitä pyydettiin. Kerrankin meni näin. M50 Voidaan sai. ottaa tuo ylimääräinen poistusta. Ei oteta. Kyllä se nyt, kun se kerran on laitettu sinne, niin enää ei oteta pois sitä. Eli veivit tosiaan, kun saadaan, niin sitten uskalletaan ihan eri lailla, että ei ole sillä lailla ongelma. Mutta halutaan vielä, että ei rikota tuota moottoria. Sehän nyt on ruuvattu ihan tarpeeksi, että ei tarvitsisi ruuvata niin hirviästi enää. Yritetään ainakin. Mutta mahtavaa, tämä on hienoa ja nyt niin tuo, että miten mahdollistaa nuo laitteet, eli justiin pystytään itse tekemään tai että pystytään tekemään niin se softaa sinne hoitaa, niin kyllä tuo Motekki vaan on. Se on eri. Siinä on paljon mahdollisuuksia ja tällä hetkellä, mitä silloin selvitettiin alakuussa sitä niin korkeapainehommaa nimenomaan, niin eihän sitä muulla ole sillä niin ole vielä tarjota semmoista ohjaajanlaitetta, aftermarketin ohjaajanlaitetta, mikä pystyisi ohjaamaan noita. Mä en ainakaan tiedä vielä, mutta joka tapauksessa. Erittäin tyytyväisiä. Kiitoksia. Aika paljon oli hommaa ja vielä on aika paljon tekemätöntäkin hommaa. Joo, ja sitten kun mä vielä rikon sen, niin sitten ollaan taas täällä. Tervetuloa. Niin, ja toinen moottori pitää säätää ja vaihdetaan kankia ja veiviä, joten yhteistyö jatkuu. Kiitos Finger Motors.